Joo, me käydään varmaan sit siellä syömässä. Joo, ei. Niin. Mä laitan viestiä. Heippa! Erittäin hyvää lauantai-aamua. Se olisi kuulkaa lokakuun tokaviikonloppu. Syyslomaviikonloppu. Eli tiedätte mitä se tarkoittaa. Mä oon siis matkalla I Love Me-messuille yhdessä mun äitin ja siskon kanssa. Ja mä toivon, että mä en lähesty ratikasta. Mutta mennään sinne tänään ja vietetään muutenkin vähän semmoista äiti-tytär-päivää. Aika kiva päivä tulossa. Kävelemässä mun takana ihan samanlainen, niin jotenkin valmiiksi hirvittää tää vähän paljon. Ai on nyt. Oi. Kiitos. Mä oon alkanut tekemään silleen. Mä olisin halunnut ostaa nää, mut se jono menee niinku tonne hyllyjen taakse. Niin, ei. Eli toi, mistä näkyy toi B-kirja, niin siellä on kassa. Ja jono menee niinku tonne pitkälle. No. Aina jos mä ois yrittää mitään kattoo täältä. Siis mä vedin tästä hyvän elämän reseptejä. There's nothing! There's nothing! Näiden maailmaa mennään nyt. Aika hyvä! On hiilihappo. Ollaan tehty hyviä löytöjä. Kassitolkulla. Äitillä on kassitol, jossa sieltä löytyy hirveä määrä kaikkea. Miten ostostaisin sen esittelyyn sitten kotona. Joo, se on toimis noi pallukat. Kiitos messut. Nyt on messut messuiltu. Oli aika fyysinen kokemus se Alisa. Ja me palaamme ensi vuonna taas. Tää on kaunis tää pötkö. Tää ei oo hirveen kuvauksellinen. Mut tultiin Subille. Onks tää mun? On. Mä en kestä, että tänne on tullut kaikki joulujutut. Oh my god. Mä en ehkä kestä.
Tää Granit on kyllä siis semmonen, että tää on niinku mun heikkous. Mä en ikinä osta täältä mitään, mutta mä tuun aina hipsuttelee kaikkea. Ja kaikki on vaan niinku ihanan näköistä, mä en kestä. Tuolkin on näköjään jotain joulujuttuja, mutta mä en voi oikeesti mennä sinne. Oi että. Se oli just himaamaan nyt semmoisen turnausväsymyksen äärellä, niin mä ajattelin, että mä nyt hoidan tän ostosten esittelyn suoraan tähän perään. Ja sit mä voin rentoutua. Eli nyt olisi vuorossa ostosten esittely. Ja osa näistä tuotteista on saatu ja osa on sitten ihan ostettu. Mä voisin aloittaa itse asiassa näistä saaduista tuotteista, koska mä sain mun messulipun Dependiltä. Niin haluan ehdottomasti aloittaa heistä. Siellä oli ihan super ihania naisia auttamassa mua siellä pisteellä ja mulle oltiin luvattu tämmönen messukassi. Niin nämä kaikki täällä on saatu heiltä, joten ihan super iso kiitos Dependille. Voitais aloittaa, täältä löytyy tämmönen väritön kulmavaha, jolla voi tehdä vähän tämmösen laminoidun luukin. Odotan innolla, että pääsen testaamaan. Sitten oikeastaan samanlainen tuote, mutta sävyssä taupe. Eli semmonen niin kuin mun kulmien värinen. Ja tää on vähän semmonen pomade-tyyppinen tuote. Niin en edes tiennyt, että Dependil on tällaisia, joten can't wait to try. Mä toivon, että näette. Musta tuntuu, että on kauhean pimeä. Okei. Mä sain täältä ripsiä myös. Tällaisia tupsuripsiä. Ja sitten oli myös ihan tämmöiset kokonaiset ripset, superkauniit, tämmöiset tosi luonnolliset, ihanat. Sitten oli tämmönen Depend Day Starter Kit, missä on niinku esimerkiksi basecoatia, topcoatia ja tällaisia tuotteita. Ihanaa! Ensinnäkin poistuvainen. Eyeliner! Mä en edes tiennyt, että Dependillä on eyeliner. Tai ylipäätään tällaisia niin kuin muita meikkejä kuin kynsilakkoja. Mulla on heidän kulmavärejä on aika paljon, mut mä oon jotenkin tosi innoissani, koska tää on vielä tämmönen tussi. Ja mä rakastan tämmösiä tussi-eyelinereita. Sit myös kulmakynä, sävyssä taupe myöskin. Ja sit mä sain valita heiltä myös kynsilakkoja. Ja tiedätte, että mä oon vähän tylsä mun kynsilakka värivalikoimissa. Niin mä valkkasin tällaisia kunnon nude väriä ja mulla on niinku valkoisia ja vaaleanpunaisia. Tämän värisiä. Ui. Sit viimeisenä täällä pussukassa oli kulmaveitsiä. Mä käytän näitä just kulmien sheivaamiseen ja sit myös ihan kasvojen sheivaamiseen. Niin nääkin tulee varmasti käyttää. Ihan super iso kiitos Dependille, toi oli ihan super ihanaa. Tää ei oo itse asiassa tuot messuilta, mun äiti ja sisko oli käymässä Tukholmassa aikaisemmin tällä viikolla ja ne oli ostanut mulle tämmösen. Tää on siis Hot & Homeista tämmönen Winter's Eve huonetuoksu. Ja tää tuoksuu siis ihan älyttömän hyvältä. Meillä on tästä samasta tuoksusta semmoinen iso tuoksukynttilä. Niin nyt meillä on myös tämmönen huonetuoksu. Ja mä siis just yli viikko sitten sanoin, että mä haluaisin tämmösen meille, niin tää oli kyllä meant to be. Sitten messuilta äiti ja mun sisko osti semmosen sipsitarjouksen, että 3 pussia olisi ollut 5 euroa, niin mä sain niistä yhden niin tämmösiä ruissipsejä maussa. Valkosipuli, nää oli hyviä. Sitten ei olisi Vilman ostosten esittely ilman siivoustavaroita, niin mä ostin tällaisen Steel Scour Dadin. Ja tää on siis Scrub Dadin tätä perhettä. Mut näillä voi just esimerkiksi niinku pannojen pohjat ja pellit ja tällaiset niinku skruvaa puhtaaksi, niin odotan kyllä innolla. Ja sit mä halusin meidän keittiön kaappiin tällaisen pidikkeen meidän tolle Scrub Dadille, niin se on sitten pysyy siellä omalla paikallaan, eikä vaan pyöri siellä juomapullojen keskellä. Sitten Veromodan pisteellä mä tiesin, että on 20% pois kaikesta, niin juoksin sieltä etsimään itselleni nahkalenkin sit, koska
mä käytän näitä todella paljon ja rakastan nahkahousuja ja tällaisia, niin kävin hakemassa ja näähän siis venyy ja paukkuu ihan joka suuntaan, niin kävin nappaamassa itselleni tämmöiset. Sitten messut on hyvä hetki hamstrata kaikkia kasvonaamioita. Niin nythän mulla sitten on niitä hyvin monta. Siellä oli yhdellä pisteellä ihan superhyvä alennus. Se oli 10 maskia 10 eurolla. Niin mä ostin niitä samoja maskeja viime vuonna myös. Niin mulla on nytten siis mustikka, kookos, mustikka, kollageeni, etana, vihreä tee, etana, kollageeni, kollageeni ja kollageeni. Mä otin kaikki kollageenit, mitä mä löysin enää. Mutta nyt ainakin pärjää hetken. Ja toi oli niin hyvä alennus, että halusin hyödyntää, koska mä muutenkin käytän noita tosi paljon. Tääkin oli vähän random. Äiti kävi hakemassa itselleensä jostain pisteeltä, ProBudi-pisteeltä, tämmösen proteiinijuoman. Ja sit se ei jaksanut juoda omansa loppuun ja mä sain juoda sen lopun. Mä en ole ikinä maistanut mitään niin hyvää proteiinipirtelöä kuin tämä. Ja siis oikeesti tehkää itsellenne palvelus, jos ikinä on semmoinen tilanne, että tarvitte tai haluatte käydä ostamassa, niin maistakaa tätä. Tää oli siis niin tajuttoman hyvää, niin mun oli pakko saada oma. Niin nyt mulla on oma ja mä ajattelin juoda tän tyyliin huomenna tai jotain. Mut tää oli erittäin hyvä. Sitten tokavikana. Tää oli vähän yllättävä ostos multa, mutta tämmönen yritys kuin Hidasta elämää. Äitin kanssa lähetellään toisillemme aina niinku niiden quotei Instagramissa ja ne on mun mielestä niinku niin jotenkin sympaattinen yritys. Niillä on tosi paljon kaikkia self-help-kirjoja ja tollasia. Niin mä ostin tämmöset parisuhteen keskustelukortit ja mua aina on kiehtonut kaikki tollaset deepiks keskustelukortit ja tollaset niinku mistä nostetaan niin korttipakasta ja sitten siitä aiheesta sitten keskustellaan, niin mä löysin tämmöset parisuhdekortit, niin jotenkin, mä en tiedä, mä ajattelin, että tää voisi olla hauska ja voitais pitää joku date night kotona, niin en tiedä. Ihan superkiva. Viimeisenä mä en todellakaan lähtenyt hakemaan mitään treenivaatteita. Satuttiin vaan kävelemään Freshlin pisteen ohi. Ja mun sisko löysi sieltä ihan superkivat shortsit. Sellaiset niin kuin pyllyshortsit, missä on vähän semmonen niin kuin rypytys siinä keskellä ja semmoiset pakara, vähän niin kuin kupit. En mä osaa selittää, mutta mun sisko löysi semmoset ja oli silleen, että hän haluaa ne. No, ne oli sit mun mielestä aika semmoset lyhkäiset ja mä en itse tykkää, että shortsit on niin kuin mega lyhyet. Ja sit mä näin siellä yhden mimmillä, joka oli niin kuin töissä. Siellä Freshlin pisteellä oli siis semmoset pidemmät versiot niistä. Ja sillä oli semmoset sähkön siniset. Ja ne oli niin upeet. Ja siellä oli hirveästi kaikkia niinku neutraaleja sävyjä ja tällaisia. Mut mä olin jotenkin, että noi siniset on niin hienot. Ja mä löysin ne. Ja niitä oli yksi mun kokoa jäljellä. Ja näissä on siis näyttää edestä tältä. Nää on siis ihan tällaista bikershortsimateriaalia. Ja sit nää näyttää takaata täältä. Eli niissä on just tää rypytys täällä keskellä. Ja sitten tämmöstä niinku tyhjää tilaa periaatteessa pakaroilla. Mut nää on siis ihan superkauniit. Ja tää oli niinku... No, ajattelin, että treenaan heti huomenna nää päällä. Että en malta ottaa, että pääsen testaamaan. Siinä oli mun kaikki hankinnat tuolta messuilta. Messuista pitää sanoa sen verran, että oli kyllä ihan älyttömän paljon porukkaa. Ja oli kyllä niin kuin monta kertaa semmoinen kunnon hermoromahdus niin kuin lähellä. Ahdistusta vähän koeteltiin siellä, mutta jotenkin helpotti, että oli äitin ja mun siskon kanssa siellä ja ei niin kuin mitään ahdistuskohtausta purennut tai ei puhjennut niin kuin päälle siellä. Mutta oli kyllä aika rankkaa, on ainakin päivän askeleet on täynnä. Niin mä ajattelin nyt oikeesti levätä hetken ja ottaa easy. Mä kuvaan vielä tän haulin nopsaa TikTokiin. Ja sit mä menen hetkeksi X-asentoon. Ja oon vaan yli puhelimella ja sometan. Et mä otan hetken semmosen henkisen tauon. Aikamoista. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä haulista.
Oli aika hyviä hankintoja, ellen itse sanoisi. Saatiin eli mut aivan viimessyöltä sekä sitten Dependiltä, niin haluan ehdottomasti aloittaa tästä Dependin goodiebagista tai messupassista. Hello taas. On hetki siitä, kun oon kuvannut. Mä oon siis rehellisesti tän koko illan vaan lakannut. Ja vähän järjestellyt paikkoja. Ja sit ollaan syöty, niin kuin näitte. Ja katsottiin telkkaria. Kello on siis 10 illalla ja mä tulin tekemään illatoimet. Me varmaan katsotaan vielä yksi jakso jotain sarjaa, mutta yritän vähän saada unirytmistä taas kiinni. Mä oon siis ollut syyslomalta koko viikon. Ja nyt vasta alkaa sille tuntuu lomalta. Ja mä jotenkin ois ehkä ihan valmis menee kouluun taas ensi viikolla. Tai ihan siis muutaman päivän päästä, mutta eipä auta. Oi oi. Mulla on vielä niinku sunnuntai ja maanantai itse asiassa vapaana. Niin mä ajattelin nyt ottaa 2 päivää silleen oikeesti. Ihan tiedätkö, palautuakseni. Ja musta, niinku, mä olen just yksi päivä miettiä, että musta tuntuu, että mun tosi paljolti mun niinku, syksyn videoissa mä oon puhunut sitä, että tarvii aikaa palautua ja tarvii aikaa itselleen. Mut rehellisesti se vähän on niin. Musta tuntuu, että se on ollut jotenkin tämän syksyn teema. Mun on ollut jotenkin tosi vaikea silleen palautua kunnolla. Niinku ylipäätään arjesta, että ei ole niinku, silleen mitään niin sanotusta raskasta käynnissä tällä hetkellä, mut on jotenkin tosi ehkä väsynyt ja huomaa, että tarvii unta ehkä enemmän kuin pitkää aikaa. Niin jotenkin ehkä ottaa oman aikansa. Ja mulla oli siis tosi kiva päivä tänään, mut mä oon jotenkin oivan loppu siis. Musta oli ihanaa, muutamat tuli moikkaa mun messuilla ja oli ihanaa hypätellä ja sit mä kävin muutamalla pisteellä just pyörähtää. Just sen Dependi-pisteellä ja sitten mä oon muutamalla muullakin yrityspisteellä käynyt niinku moikkaa ihmisiä. Ja siis oli kyllä tosi ihana päivä, mutta mä huomaan, että mun sosiaalinen batteri on vähän silleen nollassa. Mutta joo. Mä editoin sen TikTokin ja mä editoin sitä oikeesti varmaan yli tunnin ja postasin sen. Ja se on ainoa mitä mä oon edes tehnyt kännykällä, muuta kuin pelannut jotain typerää palikkapeliä. Niin, mä menen nyt aikaisin nukkumaan tänään ja yritän saada nukuttua huomenna pitkään. Mä pyydän anteeksi, että oli ehkä vähän tylsä video teille, mutta mä toivon, että joku teistä edes sai tästä jotain irti. Mulla oli ihan superkivaa messuilla, vaikka olikin vähän paljon porukkaa. Mut kiitos ihan superpaljon vielä Aalamiin messuille ja Dependille lipuista. Ja toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Muista laittaa videolle peukku pystyyn, niin muista laittaa myös mun kanavatilaukseen, niin et missaa sitten tulevia videoita. Ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi moi! Ja hyvää päivää!